Hyvä Suomi, jee. Mä en ois kattonut koko mitään siis Suomen pelejä. Sauli, sä kerron, koska Katri pakotti mut tuule. Täällä. Hän soitti mulle ennen tutkaa, että laitetaan sinistä päälle, että meillä on MM-tutka. MM-satutka. Mä sanoin, että mikä ei me MM-kisatutka. Suomi voitti ja no niin, täällä ollaan sinisenä. Kato, housun hyöte on sinistä täällä. Oi. No hei, mullakin on muuten itse asiassa. No niin, jesta, se ei näkynyt kuin ruskea saavas, mutta varmasti on. Hei, kato, siis nyt kuule, mulla on uusi suosikki, Jesse Joensuu, siis aivan, siis niinku oikeesti koko naisten kaikkien päiväuni, siis apua, siis onko? Oi, se on vielä komea ja 2 maalia, niin ei voi olla tykkäämättä, herra jumala. Jesse Joensuu, ja siis tää on ihan kauheeta, siis tää kertoo mun lätkä tästä taas, kun se teki ekan maali, kuka on Jesse Joensuu? Mä en edes tässä vaiheessa kisoja tiennyt kukaan itse. Nyt mä tiedän. Mutta oli jo niinku Suomi USA vai? Joo, kyllä! Hei! Hei! Me voitettiin 3-2. Mä en täällä uskalla puhua, että olen suomalainen. Ja 9 sekuntia ennen pelin loppua. Ja siis me oltiin vielä 2-1 häviöllä, mä olin siinä vaiheessa aivan varma, että ei, me niin tasavittiin tää. Ja siis se tunnelma, suomalaiset on vähän sellaisia kannustajia, että siinä vaiheessa kun ollaan häviöllä, niin siellä ei ole niinku mitään semmoista, että nyt Suomi, vaan kaikki on vaan lamaantuneita jo, voi ei. Se on vähän niinku erilaista, kun mä esimerkiksi siinä, mä muistan Kanarassa, niin kyllä jengi jaksa niinku ehkä enemmän kannustaa. Et me ollaan vähän sellainen, että me heti ajatellaan, että no niin, se olisi tässä. Niin, mutta se ei ollut, siitä mä iloinen. Onko se taas ollut näitä, että jos Suomi hävisi, niin leijonat hävisi, mutta sitten jos leijonat voittaa, niin sitten lukee, että me voitettiin. Ainahan se niin on. Ainahan se on. Se on musta huippua. Mutta mä oon tehnyt vähän salapelillistä töitä. Mä oon nähnyt jostain kuvista, että onko se mahdollisesti ollut sinäkin jossain lätkämatsissa ihan paikan päällä nyt katsomassa. Mä lupasin sulle, että mä en mene. Mä en petä mun luottamustani. Yksi kuva hämäsi niin pahasti, mä en tiedä, missä sä oot katsomassa sen sun fanipipas kanssa. Mutta mä oon aina kato mennyt johonkin sporttibaariin. Mä ajattelin, että onko se nyt jengipetturi kumminkin mennyt sen palliin. Ei, mä en oo. Sitä paitsi mun ärsyttää just se, mä taisin sanoa viimeksi, että jos mä huomaan, että joku on siellä ollut, mä heti mietin, mistä on saanut sen ilmaislipun. Koska mä en enää usko, että kukaan enää maksanut noista peleistä. Ja siellä oli eilenkin taas tyhjä vielä, mikä on niin surullista. Et voi ei. Oikeesti, niin. He oikeesti 200 euroa lipuhinta. Kuka maksaa? No, vähän paljon. Sä pääsit katsoa sen 3 kertaa Madonnaakin. Niinpä. Niin. Hei, tänne tulee kaikki kesällä. Lady Gaga, Madonna, Lenny Kravitz. Kaikki. Et oo sä kyllä vaan siellä. Kyllä. Siellä. No. Joo. Mut hei, huomenna on siis Venäjä-peli. 14.30. Tosi aikaisin, että se tarkoittaa siis sitä, että huomenna niinku jengi niinku sit niinku niin humalassa oikeesti. Tää niinku 5 aikaa iltapäivällä jo lauantaina voi päästä. Eli se on viikonloppu. Teillä on perjantai, mä oon vielä torstai-illassa. Niin joo, aivan. Mut siis niinku voi luoja. Siis just niinku juttuja tosi ihmisten kanssa. Niinku se on just sitä, että kuulemma se aitioissakin siellä Hartalarannalla jengi on niinku, kun siellä on niinku suomalaisia, niin se aitioissa kaikki ihan perseet. Ja sitten kun siellä on jotain ulkomaalaisia siellä niinku vieraina, niin kaikki osaa käyttäytyä erittäin sivistyneesti. Tää on niin kertoo. Niinhän se menee. Mut siitä mä olin iloinen, että eilen oli se fiilis oli eilen tosi hyvä. Niinku siellä Kareenalki selkeesti. Siis jengi on pukeutunut vielä hauskempiin asuihin ja tykkäsin. Tää on niinku hyvä, nyt on niinku hyvä meininki. Hei, vastaat kukkaru, piti vielä kysyä sitä, että millaiset on nyt Suomen sää? Onko tullut kesä vai ei? No kuule, kato tonne ulos. Näetkö sä mitään? Aha, siellä ihan nurmi vihertää. Oho, mihinkään mä nyt näytän. Joo, nurmi vihertää todella. On nurmi vihersi yhdessä kulmassa ja näin pari pyörää siinä asfaltilla. Katsojat varmasti näkee tämän hyvän Katrin kuvauksen pihamaasta. Tätä on niin vaikea kääntää, kun mä en oikein ikinä ymmärrä, mihin suuntaan sitä pitäisi kääntää. Mutta siis täällä on itse asiassa täällä tässä musiikkitalo edessäkin, niin täällä on nämä liput, missä niinku, on siis hirveän määrä noita niinku, MM-kisippuja. Okei. Okay. Muuten se ei kyllä edelleenkään täällä keskustassa ihan kauheasti noin MM-kisat, kun siellä Hartalarannasta. Mutta siis täällä on niin vihreätä ja täällä on siis... Ei, mutta
Mitä se Serbia, niin tämä kisa, kun mä oon ihan ulkona kuin lumiukko, niin siellä on nyt niin kuin Suomi on nytte, nyt siis neljän parhaimmassa. On, on. Ja finaali nyt niin kuin tänä viikolla. On, sunnuntai. Okei, no niin. Ja ketä siellä on? Siellä on Suomi ja Venäjä. Ja Tsekki ja Slovakia. Ruotsikin on tippunut. Ruotsi tippu ja Kanada tippu. Oho. Siis nämä on eilen kaikki tapahtunut. Tämä on ollut ihan katastrofaalinen päivä eilen kaikille niin kuin näille. Siis se oli ihan käsittämätön. Tsekki tiputti Ruotsin. Jatko. No mites Venäjä on pelannut? Onko nyt ne niinku, syytä jännittää huomista matsia? Siis ne on tosi hyviä. Et se siis se ongelma onkin. Mm. Et näin. Joo. Ja siitä sitten. Katsellaan. Paljon ne pistepörssit. Okay, mä en edes tiedä, mitä mä itsekään kysyn. En mä tiedä. Tää on ihan hyvä. Älä kysy, koska ne on pelannut siellä Ruotsissa, niin mä en tiedä niistä. Joo. Mutta tota, hyvä peli on joka tulossa ihan varmasti. Jos tietäisin yhdenkin venäläisen pelaajankaan, niin kertoisin. Mutta täällä nyt kato kylmät hermot ja mitä täällä kaikkea. Uskokaa. Täällä on kato valtavat otkot. Kato. Täällä on Mikko Koivu. Täällä on siis kato niin tämmöistä fanitus. Voi vitsi. Hei, mäkin olen ollut yhdessä kisakatsomassa kuule tänään. Eikä. Mä olin kuule American Idolsin tuolla semifinaalissa. No niin. Vai voiko sanoa semifinaali? Seuraava finaali, niin sitten se on semifinaali. Siellä oli kolme ja nyt siellä tippui yksi, eli jäljellä on kaksi ja ensi viikolla finaali. Tota, no siis näin, niin mä ajattelin, että me voitte puhua tästä seuraavaksi, koska tota, se on aika hieno juttu, että sä olit siellä taas. Joo, taas. Siellä oli kuule taas Stevenit ja J-Lot ja Brandy. Oliko Jenniferin peppu yhtä iso kuin viimeksi? Mä muistan, että mä en hirveästi sen peppuun katsellut, vaikka lupasin sulle. Mutta mitä sanoin, että se kyllä näyttää niin kauniilta, että kun mä justiin katsoin jonkun vanhan, tai nyt vanhan, mutta sanotaan, että 2000-luvun alussa tulee, kun Jennifer lopetin elokuvan, niin se on jännä, että se näyttää edelleen siis 10-12 vuotta eteenpäin, se näyttää vieläkin samalta. Se on käsittämätöntä, se on todella kaunis. Se on siis todellakin. Kävikö siinä vielä tota 5 minuutin välein kampaajat? Siis mä katsoin siihen just kiinnitin huomioon, että mä ajattelin, että tuleekohan sieltä taas niin kun ne kampaajat hyökkää siihen. Mutta ei ollut semmoista samanlaista pörinää. Oli siis semmoista hälinää aina, kun tuli mainoskat, kun näin. Mutta niiden tota, niin tuomareiden kyllä ympärille ei pyörinyt niin hirveästi niitä kampaajia. Mutta tämähän olikin se, että kun keskiviikko, eli eilen tuli se itse show. Ja tänään oli sitten tämä periaatteessa tämä pudotus. Niin. Mutta kestihän tämä putsuskin silti, että se oli tunnin, että kyllä me siellä studiossa istuttiin se 1,5 tuntia. Niin kuten se, että oli tämä kunnon niin kuin ohjelmanumero. No uskallatko sä sanoa, ketä sieltä tippuu? Niin kuin just mietin, että onko Suomessa ihmiset katsoako sitä tietää. Niin, että ehkä sinne pidä sanoa, mutta kerro niistä. Siellä on kolme jäljellä tässä vaiheessa. Sanotaan, että siellä on finaalissa. Siellä oli kolme, eli yksi niistä tippuja, niin niitä on ihan kaksi. Niin, mutta siellä on ihan mun ykkös suosikki on finaalissa. Jos mä kerron, että kuka on mun suosikki, niin kerron, sitten, eli siellä on semmoinen kuin Jessica. Ai se, Jessica Sanchez vai mikä se on? Joo, se on mun lemppari ja se pääsi finaaliin, mutta sit siinä on kaksi niin kuin poikaa, niin on toinen pääsi finaaliin. Eli ketkä siellä on nyt tässä vaiheessa kolme parhaan joukossa, ne pojat? Siellä oli se Jessica, sitten oli Philip ja sitten oli se Joshua. Joshua pääsee ihan varmaan finaaliin, ihan varmasti. Kerro. Koska tota, no, niin se Filip on mun mielestä ihana ja se on töpöjä jotenkin kaikin puolin. Mun tulee vähän mieleen se viime vuoden Scott siitä, mutta paljon komeampana ja paljon jotenkin ihanampana. Siis se on niin, mutta siis se Filip huomasi, niin kuin, että tuolla tota, niin, yleisön joukossakin, että sillä on älytön niin kuin fanikanta. Ai, Filipillä? Niin, tai se on niin tuommoisten teinityttöjen tuommoinen niin, unelma. Se on niin söpö. Niin, mutta mullakin on vähän se, että kun mä jotenkin lämpeen ihan sille sen laulutyötä. Niin, ja siis mä ainakin niin. Mun mielestä... Nythän mä periaatteessa paljastin, että kuka sieltä sitten puhuu. Sääli. Mä olisin halunnut, että se olisi päässyt se sinne kanssa. Siis kumman sä sanonut? No mä nyt kerron tästä kaikille, anteeksi kaikille vaan. Eli Joshua tippuu. Tää menee muuten niin salamikkaiseksi ja epäselväksi. Ja mä olin niin pettynyt, mutta se oli ihana, kun se tota, niin esiintyi sit sen jälkeen, kun se oli tippunut, niin se veti niin makeasti. Ja sit vei se äitinsä sinne lavalle ja Jennifer itki ja ne halaili Jenniferin kanssa ja vaikka kuinka pitkään. Ne halaili varmaan 50 minuuttia, kun se show oli loppunut Jenniferin kanssa, se Joshua ja Jennifer. Et ne on vissiin vähän niinku, tota, tai sit ne on niinku
hyviä kavereita ilmeisesti. Mä uskon, että se Jennifer oli, niin kuin, tai Jenniferin lemppari oli ilmeisesti niin kuin, tämä Joshua, koska se oli ihan, Jennifer oli ihan maassa myynyt, kun se tippui. Ja. Ja sitten, no sitten siellä oli tietenkin tämä mun siippakin esiintymässä, laulo hirveän hyvin, kiitos. Ja sitten tota, niin, Elvis Preslin tämä tytär, tämä... Oiko sulku? Ei kun toi, mikä toi on? Tää Lisa, ei kun toi... Lisa. Lisa, mm. Niin. Ai se oli siellä niin. Esiintymässä. No kato, joo, no tälleen mukamas, eli nyt he vaan pysähtyneenä, hirveän niin näköisesti. Koska mä oon kattellut tässä jo pidemmän aikaa, mutta en oo vaan viittinyt keskeyttää sua, kun sulle tuli niin kauhean sinne puheenripuuliin. Mutta odota, jos me yritetään saada sut palautumaan tänne takaisin. No niin, nyt sä liikut taas. Liikut sä. No niin. Nyt tota, niin, niin siis mitä, ai se Lisa oli siellä esiintymässä. No joo, kato, sitä mainostettiin, että hän on siellä esiintymässä ja näin. Mutta se oli niinku kuvattu etukäteen studiossa, tai siis vissiin tuolla samalla lavalla tai jotain. Eli periaatteessa katsojat, kun katsoo TV:stä, niin miten mä nyt selitän? Niin siis ihmiset ei tajua sitä, että se on kuvattu etukäteen. Sitten meille vaan sanottiin, että no, tämä on kuvattu etukäteen, mutta tämä näyttää TV-ruudun siltä, että tämä tulisi täältä suoraan. Siinä kuvattiin niinku ihan yleisöäkin ja sit sitä, mutta ei se siellä oikeasti ollut esiintymässä. Joka oli vähän pettymys. Milloin se sitten oli oikeasti ollut siellä esiintymässä? En tiedä, eli tolleenkin pystyy niinku hyvin huijaamaan ihmisiä, että on suora lähetys, että olisi mukaan joku esiintymässä ja sekin oli kuvattu sitten niinku etukäteen. Eikö se olisi sitten halunnut esiintyä niinku mukaan jotenkin suorassa lähetyksessä? Mä en tiedä, kai se päässyt tai jotain, mutta mun mielestä oikein vähän sinänsä tyhmää, että ihmiset ostaa niinku kumminkin sinne lippuja ja katsoo, että ketä siellä on esiintymässä. Ja sä ostat kalliin lipun sinne tai voitat tai saat jonkun lipun ja sitten ei olekaan sitä koko esiintyjää siellä. Siis on toi nyt ihan älytöntä. Niin. Oi jessus. Mut voi mä siellä haluan kuulla Adamin kyllä siellä esiintymässä. Se olisi ollut kyllä siistiä. Joo, laulu kyllä tosi tosi hyvin. Ai. Se tulee varmaan, mä en tiedä kuinka pitkällä viiveellä se tulee Suomeen. Se tulee varmaan, olisiko se ensi viikolla täällä? No niin, no mut sitten näette. Kannattaa katsoa. Oli kyllä hyvä show niin kuin kaiken kaikkiaan koko tunnin. Spektaakkeli. Mahtavaa. Tota, hei, mutta siis joo, mutta siis okei, mun täytyy sanoa siitä Joshuasta vielä sen verran, että siinä on persoonalla jotain kuitenkin semmoista, mistä mä en ehkä tykännyt. Mä tykkäsin sit taas sen laulu äänestä ihan mielettömästi, mutta jotenkin se on persoonalla sellainen, nehän hehkutti sitä viimeksi ihan hulluna täällä siis viime viikolla. Niinku Suomen jaksoissa, kun me ollaan pari viikkoa jäljestä tai viikon ainakin, niin nehän hehkutti sitä ihan hulluna, että se on niinku, siis paras, kaikkien aikojen paras. Niin kuin esiintyjä, meiltä tuli kotoakin kuittia, että aijaa, että miltäköhän näistä vanhoista tuntuu näistä, kun nyt hehkutetaan, että kaikkien aikojen parhaat. Niin, sitä kausia on kuitenkin 10-11 jäljellä. Että se on kyllä totta, että vähän silleen, aina musta on vähän aina sellaista, että aijaa, että sä vähän niin kuin dissaat nyt niitä muita. Mutta sitten taas siinä on se, niinku, että kun niissä yleensä kehutaan niiden laulutyylejä, että kun ne on niin erilaisia se kaikki. Mun mielestä niinku, ketään ei ole verrattu just toisiin. Ensinnäkin niin. Nytkin miettii Joshua, sitten Philip ja Jessica, niin ne on niinku kaikki ihan erilaisia. On niin on kaikilla omat vahvuutensa ja ne on kaikki eri persoonia. Ja, mutta se Jessica on vasta vaan siitä niin ihana, kun se on, sillä on niin makea se ääni, että se on niinku, ja sitten se, niinku, se on... Se on niinku tosi muutenkin sellainen niinku ulospäin suuntautunut ja vallottava ja semmoinen puhelias ja sanavalmis ja sellainen, että silloin niinku näkyy siitä, että sillä on intohimo tohon, että se oikeasti haluaa se tehdä tuota koko loppuelämänsä. Ja sitten se on 16. Niin, se on 16. Niin. Mä en ymmärrä, että siellä joka vuosi oikeasti tosi nuoria, niin melkein ne parhaimmat on aina jotain 16. Se on ihan käsittämätöntä. Sama niin viime vuonnakin oli. Mut siis ketä se oli? Se oliko se joku Holly vai Lauren vai mikä se oli? Apua, se kamala. Mä oon niin vähän katsonut tätä. Se neljäs, joka nyt just sit näköjään tippuu seuraavaksi. Holly, joo. Kato, mä sekoitan sen viime vuoden Laurenin, joo. Holly, joo. Niin mä, sitähän kaikki viimeksi kehuja älyttömästi. Joo. Niin tota, jännä, että se on tippunut nyt sieltä kanssa pois. Se on tippunut, joo. No, mutta se oli vähän sellainen, että se oli sellainen kiltti tyttö ja näin, mutta sitten sillä ei ollut kumpikaan ihan hirveästi niinku
annettavaa muuta kuin sit se laulua. Mutta sitten mä jotenkin veikkaan, että se Filip voittaa tämän, koska se on niin, niin kuin kaikkeen siis, teinityttöjen ja tyttöjen ja naisten semmoinen unelmapoika. Ja siis kyllähän tommoset pärjää, sä oot tommonen iloinen, hymyilevä, sydänten murskaaja. Just niin, sä sen sanoit. Koska se on samanlainen kuin se Scott, joo. Miten ikinä se lausutaankaan tai mikä ikinä se olikaan. Niin se viime vuonna joka tapauksessa, niin siis se on just sellainen. Ja sit kun mä en, onko siitä mitään kukaan koskaan kuullut? Onko sä kuullut missään sitä mitään biisejä? En ole siis, mä itse asiassa tänään sitä justiin mietin, ja itse asiassa mietittiin tänään, niin kuin, että tai mietin pitkään sitä, että kuka hitto voitti viime vuonna Amerikan Idols. Että mun niinku kesti, mä sain sen Laurinin päähän, mutta sitten ei tullut sitä, että ketä, vaikka mä olin sitten finaaliinkin katsomassa viime vuonna. Ja mä en saanut sitten niinku tyyppiä mun mieleen. Niin. Mutta sit mä oon iloinen, että niinku tänä vuonna tuolta karsiutui niinku aika nopeastikin ne kaikki country-laulajat. Että niinku, niin. Vaikka siis sehän on niinku Amerikassa varmasti yleisin tai niinku suosituinta. Niin on. Musiikkia, toi country-musiikki. Mut hyvä, että se, no ei ole nyt mitään country-tyyppejä, mutta siinä on se hirveästi sama, sillä siinä oli se viimevuotisvoittajassa tässä Filipissä, koska just semmoinen iloinen, ei millään tavalla ärsyttävä ihminen niin kuin kaikkien mieleen. Ja vähän semmoinen kumminkin sellainen jollain lailla ujo, salamyhkäinen, niin, mutta silti semmoinen pilke silmäkulmassa. Ja joo, niin. On se söpö. No joo, mutta mä en usko taas näistäkään välttämättä tulee mitään pitkän linjan staroja. Että kyllä se mä uskon, että siis Jessicasta tulee jotain, mä oon vaan. Joo, no siitä ehkä. Niin. Se on persoonallinen. Siinä on jotain erikoista vähän. Joo. Siis kaikessa sen niin kuin, hapituksessa, kaikessa, kun se on niin kuin, vähän vieras syntyperää ja kaikki. Siinä on niin kuin, tosi paljon sillä mielenkiintoisempaa vähän. Joo, no mut mielenkiintoista. Hei, kysyn vielä niistä muuten siitä. No, oliko se ihan sama systeemi kuin viimeksi? Ihan sama paikka, samanlainen studio ja kaikki? Oli. Joo, sama. Sama. No niin, no. Ihan samalta näytti. Tai siis ei ollut mikään muuttunut mihinkään. Varmaan lavasteet on jollain lailla muuttunut, mutta emme muista niitä viime vuonnakaan. Että, mutta se oli taas toisaalta jännä, kun mä muistan, kun sun kanssa siellä viimeksi oltiin ja mietittiin, että hitto, tämä näyttää tosi pieneltä. Niin. Niin ja nyt kun sen on pitänyt koko ajan mielessä, että se mesta on tosi pieni, niin nyt jotenkin se vaikutti isommalta sitten taas. Niin joo, kun sit se ei odotukset ei ole enää semmoiset, kun me ehkä viimeksi, kun me mentiin sinne, me kuviteltiin, että se on jotenkin iso. Niinpä. Mm. Mutta siis toi finaalihan käydään ensi viikolla siellä Nokia-teatterissa tuossa downtownissa, ja sehän niin kuin järjetön paikka. Oliko se viimeksi siellä? Se finaali. Mitä? Oliko se viimeksi se finaali siellä? Se oli viimeksi siellä, okay, joo. Että se pitää niinku eri paikassa. Toisaalta Suomessakin, eikö se ollut finaali, oli sitten jäähallilla ja... Joo, kyllä. Oli, ja se jäähalli oli kyllä hyvä paikka. Se oli kiva, se oli ihan täynnä nyt. Paljon enemmän täynnä kuin nuo jääkiekkomatsit. Mut hei, nyt me ruvetaan jännäämään Suomen puolesta huomista. Joo. Pitää jännätä. Pitää jännä. Ja sitten me luvattiin, että me kerrotaan tällä kertaa joku yllätys, mutta me joudutaan kyllä kertomaan se vasta ensi kerralla, olemme erittäin pahoillamme, mutta pidetään teitä vähän jännityksessä. Ihan kertaa. Just niin. Ei, mutta ihana viikonloppu ja lätkän täyteistä lauantaita ja sunnuntaita. No sellaista. Heippa. No niin, moi.